Toinen on sitten jäsenyysneuvotteluiden aloittaminen. Ja tiedämme, että Unkari suhtautuu molempiin näihin kriittisesti. Mä itse on aika luottavainen sen osalta, että tavalla tai toisella tuo tuki Ukrainalle tullaan myöntämään. Eli jos emme pääse sopuun kaikkien 27 maan kesken, niin sitten tullaan tekemään hallitusten välinen ratkaisu. Eli mm. jokainen hallitus emme ikään kuin rakentaa, rakentaa sitten kahdenvälisen sopimuksen Ukrainan. Unkari tässä. No käytännössä sitten Unkari laitetaan sivuun, mutta tietenkään kukaan ei sitä toivo, vaan kaikki haluaisi, että 27 jäsenmaata kollektiivisesti tästä tuesta voisi sopia. Hmm. halla mitä me teemme tämmöisellä EU-jäsenmaalla, joka niin kuin jatkuvasti kusee toisten muroihin, oli se sitten Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys tai Venäjä-pakotteet tai mikä tahansa? Hmm, pyydän toimittajaa kiinnittämään huomiota asialliseen kielenkäyttöön. <tos> <tos> Yritän vähän herätellä no, te, tot, tot. Y, Yhdysvaltain kongressissa Ukrainan myönnettävä tuki ja siihen liittyvä kiista on osa paljon laajempaa rahoituskiistaa. Uskon, että siihen löydetään ratkaisu. Olen täysin samaa mieltä äh, Reinin kanssa siitä, että, että Euroopan unionilla pitää olla vaihtoehtoinen etenemissuunnitelma sen tilanteen varalle, että Unkari tai Slovakia eivät... Äh, äh, eivät suostu Ukrainalle annettavaan rahalliseen tukeen tai suostu edistämään Ukrainan eu lähen. Niin Unkari jää hylle siinä tapauksessa? Sivu. No, no, minun mielestäni on täysin kohtuullinen kysymys, Ei. että, että miksi Unkarille maksetaan miljardia euroja EU-tukia, jos se toimii paitsi koko Euroopan turvallisuusetujen vastaisesti, mm. niin myös omien kansallisten turvallisuusetujen vastaisesti. Käytetään vähän aikaa tähän vielä, jos tuottaja sallit siinä ohjelmassa. Nimittäin niin, niin tärkeää, tämä on Orpo sanoi tänään pääministeri, että Venäjä, Venäjän ei voi antaa voittaa. Ja, ja nyt näyttää siltä, että jos tämä tuki hiipuu, niin, niin siinä voi käydä haavisto. Miten se vältetään? No tässä tietysti Konkretiin. pitää ensin määritellä sitä, mikä se voitto on. Ja Minusta se, että Ukraina on pystynyt säilyttämään itsenäisyytensä, Ukrainan pääkaupunkia Kiova ei pystytty valtaamaan, on jo voitto Ukrainalle. Mm. Se, mitä nyt tapahtuu rintamalla, siellähän on tilanne, jossa rintama ei ole edennyt, ei ole onneksi mennyt taaksepäinkään pitkään aikaan, eli asemasota, kulutussota, vaihe. Ja on erittäin tärkeää, että Euroopan lisäksi Yhdysvallat, joka vastaan noin 70 prosentista kaikesta tuesta Ukrainalle, on mukana tässä. Se näyttää huonolta, ja se on joutunut sisäpolitiikan kyllä, välineeksi. Se on joutunut sisäpolitiikan välineeksi, mutta minusta ainoa keino on tehdä tämän transatlanttisen yhteistyön osalta se, että sekä Eurooppa että Yhdysvallat tekee tässä osansa. Muuten Ukraina on vaikeuksissa ja tähän... Pakettiin pitää kuulua Ukrainan EU-tie ja Ukrainan NATO-tie ja Venäjän... turvatakot Ukrainalle. Venäjän menestys Ukrainassa johtaisi joidenkin asiantuntijoiden mukaan siihen, että seuraavaksi Venäjä hyökkäisi jopa jonkin NATOn itäisen jäsenmaan kimppuun, ehkä jo muutaman vuoden kuluessa. Tietysti arvioitaan monenlaisia. Aleksander mitä se tarkoittaisi Suomen ja muidenkin Euroopan maiden kannalta, jos Venäjä saisi jonkinlaisen voiton Ukrainassa? No, mä oon Pekan kanssa samalla linjalla siitä, että loppupelissähän Ukraina on jo omalla tavallaan voittanut. Nyt täytyy muistaa, että Putin teki lähihistorian suurimman taktisen virheen. Hän yliarvioi oman puolustusvoimansa, hän aliarvioi Ukrainan ja aliarvioi sitten samalla myös meidän lännen yhtenäisyyden. Se mitä me nähdään nyt on pientä lännen yhtenäisyyden rakoilua niin Yhdysvalloissa kuin Euroopassa. Ja sen takia meidän pitää pysyä tässä päättäväisinä. Selenski teki oikein matkustavalla Yhdysvaltoihin. Mitä se tarkoittaisi hän... Suomen kannalta, jos Venäjä saisi jonkinlaisen voiton? Mitä tarkoittaa jonkinnäköinen voitto? Se pitää määritellä ensin. NATOa ei ole koskaan kunnolla testattu. En usko myöskään, että Putin siihen lähtee. Nyt täytyy muistaa, että Putin on käytännössä häviämässä tämän sodan ja NATO ei ole vielä paikalla. Ja te sanoitte, että mä vielä tarkistan, että teidän mielestänne Ukraina on jo voittanut. Sanottu Siinä me. mielessä kyllä, että asemasodassa ollaan. Kaksi vuotta ollaan menty. Ja moni meistä oletti, että Ukraina tullaan valtaamaan kolmessa päivässä mutta näin ei ole käynyt. Me on voittanut siinä mielessä, että me tulemme näkemään aika pysyvästi kahteen jakautuneen Euroopan, jossa toisella puolella on eristetty Venäjä ja valko -Venäjä, ja toisella puolella noin 45 eurooppalaista maata. Ukrainasta tulee EU-jäsen, Ukrainasta tulee NATO-jäsen ja siinä mielessä uskalla väittää, että Ukraina on voiton puolella. Mm. Ukrainalaiset siellä puolustavat kotimaataan aseellisesti. Siihen ovat vuosikymmenet valmistautuneet myös suomalaiset siis puolustamaan kotimaata tarvittaessa aseellisesti. NATO-jäsenyyden myötä sotilaitamme tullaan todennäköisesti lähettämään taistelukentille myös ulkomaille ja tästä puhumme katkon jälkeen.